No niin, sehän on perjantaita ja nyt tuli talvihousut. Sitäpä nyt tarkenno. Tämmöset henkselihousut tuli kestotuotteelta tuossa ja tämä vissi kuuluu siihen, mikä tuli takki aikaisemmin, sammo-sarjo ja on lämpimän oloset housut kyllä, että ei voi muuta sanoa. Ja sitten katsotaan. Ja sitten tuli tosiaan niin sievi turvakengät. Siinä on varvassuoja ja naala-astumissuoja löytyy ja kemikaalille ja tuommoiselle on kanssa suoja. Hyvät on jalassa. On testattelu ja karvavuori on ja pitäisi olla lämpimätti. Siinähän se sitten selviää. Töissä päivät on niin pihalla. Mitenkä ne lämmittää varpata sun muita. Ja sitten tuli vielä parit niin tuommoiset nahkahanskoja tuommoisia. Ja näillä päästään tuossa jatketta eteenpäin ja iso kiitos kestotuotteelle tuossa näistä ja ei ainakaan ennen naalat sujahtelee jalasta läpi, että nuilla painellaan menemään. Ja kestotuotteelle on kyllä luvassa ikuinen mainos. Se on ikuinen mainos kanavalla Pottukoira, että ovat sponsoroineet minua sen verran näissä työvuotteissa, että käytännössä kaikki työvaatteet ovat sponsoroineet mulle. Taki, housut, kengät, hanskoja on tullut. Niitä on jo tullut 4 erilaiset ja vain 3. Ja, ei voi muuta sanoa kuin iso kiitos. Ja tuossahan nuo näkyminen on kengän omiin. Se on varvassuoja, naala-astumissuoja, lämmön kesto, öljyn ja useiden kemikaalien kesto, lämmin vuori, veden kesto, iskuvaimennus. Antistaatti.